Yeah, nopsa, jalka ja parma. Jep, jep. Hyvää elämää. Seppo, sano mitä se on. Mitä se on? No pieni juttui. Päivästä päivää tarvii jotain muutakin kuin mäihää. Se on sitä, että on ruokaa ja juomaa. Sitä, että on lämpöä, rakastaa lähimmästä niin kuin itseään. Hyvää elämää. Ei älä tuu selittää mulle mitään. Kuuntele tää juttu. Tää menee näin. Joo, en mä enää venaa mitään ihmettä. Enkä mä aio seurata vaan vierestä. Mulla on tarpeeksi monta hyvää syytä elää hyvää elämää. Joo, en mä halua kulkea vihan sydämessä. Enkä mä aio elää pahat mielessä. Mulla on tarpeeksi monta hyvää syytä elää hyvä elämä. Varten ei tarvi rooli vetää. Hyvä elämä. Varten ei tarvi ristää ketään. Hyvä elämä. Ei voi olla ettei elää sitä elämää. Hyvä elämää. Aika oppii ettei kaikki olekaan kultaa mikä kiiltää. Kimaltelee mut ei tunnu miltä. Oikeenlainen rakkaus sentää kaikki esteet kieltä. En kyse orjuuden kahden poikki hiiltä. Kynikot ei usko siihen pelkuun itsen kieltä. Sydäntäsi tutki niin se saattaa löytyä sieltä. Ja sit kun se löytyy niin et halua muuttaa mieltä. Se on hyvä elämä. Baby paret jakaa hyvä elämä. Hyvä elämä.